Tässä kans me viiään tavaraa ensin tuohon ovelle. Ja sit vasta mennään sisälle ja toivotaan, että kummitus on jossain muualla kuin ihan tuolla ylhäällä. Noniin, sitten ei muuta kuin hop. Eihin laittaa sen. Sitten nakataan tuohon. Nakataan kaikki tähän sisälle. Siinä oli kaikki. Nice. Tuo laitetaan tuohon, niin se kattaa koko tän alueen. Tuohon. Tuo vaikka tuohon kans. Okei, se on jossain ylempänä. Tuossa on mun... Tuossa on mun smutket. Tuossa on tommonen. Tuo. Suola. Okei. Tuo ei ollut kummitus, tuo oli joku ihan muu ääni. Okei, meidän pitää lähteä tonne ylemmäs. Mutta mitä me nyt otetaan? Mutta otetaan ainakin krusi. Yksi mutke ja... Meidän tarvii tehdä useampi reissu myös tonne ylös. Pitäisikö meidän ottaa toi kamera sitten? Niin me saadaan... Se kuvaa sitten mahdollisimman aikaisin. Okei, se on lopettanut. Jos me päästäisiin yksi kerros kerrallaan, niin kauan, että me ollaan kerros tai kaksi sen alapuolella, niin se olisi varmaan semmonen mun tavoite. Meillä on huntti taas. Eikö ookin? On. Mä en uskalla huntin aikana kauheasti liikkua noita kerrosten välejä, koska portaissa mä en kuule yhtään mitään. Niin mä mieluummin ottelen huntia aina jossain kerroksessa. En kyllä kuule yhtään mitään. Toivottavasti se ei ole ihan ylhäällä. Okei, meillä on vieläkin huntti menossa. Ei oo enää. Kuulinko mä kummituksen? En oo ihan varma. En. Perkelee. Mä en oo ihan varma, että onko tähän nurminoppeus, mutta ainakaan se ei oo reve eikä deo. Mä luulen, että saattaa jopa olla ihan nurminoppeus.
On sen verran rohkea, että mä jätän ton mun krusin tänne. Ihan vaan, että mä pystyn kantaa edes 2 tavaraa kerralla. Jinni on ihan mahdoton testata täällä kyllä, koska meillä ei ole sähköjä. Okei, me otetaan seuraavaksi EMF ja varmaan suola. Oikeastaan, no joo. Onko meillä huntti? Ei oo just tällä hetkellä. Yllättävää. Pakko varmaan katsoa tässä jo, että onko meillä huntti. Ei oo. Sitten otetaan riskiä ja mennään seuraavaan kerrokseen. Ei oo vieläkään huntti. Vähän pelottaa, mutta mennään nyt vaan. Tästä seuraava on se vessa, jossa mä hengailin. Ja nyt meillä on huntti. Mä kuulen sen. Loppuko se? Ei. Nyt. Sitten äkkiä tuohon seuraavaan kerrokseen. Katsotaan, onko se reitti tai raiju. Se on kyllä vähän huono, että ne on nyt samassa kohdassa, mutta no. Oi saatana. Ei oo ainakaan reitti vissiin. Musta tuntuu, että se astui suolaa, koska se hiastui vähän. Se loppu. Joo, se astui tähän suolaan. Jati huutaa! Aina mä tiedän aina, että se on jati, koska kukaan muu ei käytä tuota. Mut se on ihan hyvä.
Tunnistaa hyvin. Oho, nice. Mä laittelin tänne. Ja hei, mitä kuuluu? Niin. No mä olin just, että mä lähden. Oh no, vittu jos mä nyt kuolen saatanaa. Tää pelottaa niin paljon, huhhuh. Vihdoin kotona, nice. Koti on hyvä paikka. Siellä kannattaa olla. Tässä keksiä kyllä lisää kaikkia tommosia hauskoja emoteja tänne. Ei vittu, mulla ei oo edes mutkea, jos nyt tulee uudestaan tänne. On loppuko se just? Tässä on yksi suola, josta se ei oo kävellä, mutta musta tuntuu kyllä, että se ei oo raju. Musta tuntuu, että se on nopea ihan sama mitä tapahtuu. Juu, mä kävin pyöräyttämään nuo omat tuossa jo joku aika sitten. Oli mukava. Ja siis, ei todisteita, ja siis mä sain 2 korjota. Mä arvasin ne kuitenkin oikein. Oli hyvin. 3. mulla oli... Olikaan se nyt hantu? Ai niin, mulla oli tuo ajasti. Voi... No. Se on kohta mennyt 2 minuuttia. Se hunttaa nyt, se ei ainakaan spirit. Juu, tuntui mukavalta. Sitten otetaan motion sensori ja... Mitä mä nyt tiedän? Se ei ole reitti. Ja... Musta tuntuu, että tuo on ihan normi nopeus. Twins en oo ihan varma vielä. Raiju tuskin. Sen hetken mitä mä ehtin sitä... Et perkele! Mä kuulin, että se lähenee, niin mulle tuli kiire. Sen pienen hetken mitä mä ehtin nähdä, niin se ei näyttänyt Phantomilta eikä se ole Spirit. Jee. Tää on varmaan kynttilä kans. Motion sensori ja kynttilä varmaan, joo. Ne on varmaan ihan hyvät tähän väliin. Totta, mainostat vaan täällä hirveästi, että sulla on, mutta juu, et tarjoa meille. On paha se. Meillä on huntti. Luu. Ehkä mä otan sen vaan mukaan, en mä jaksa tulla ottaa siitä kuvaa kuitenkaan. Ensin mietin, että jos mä tästä hengissä selviän, niin mä tuottaan kuvaa, mutta en mä ehkä. Meillä on vieläkin huntti menossa.
Phasmoa voi tulla pelaa ihan koska vaan milloin vaan. Täytyy pitää mielessä. Ehkä huomenna voisi olla semmonen päivä. Kun pelais porukalla. Mä tänään vaan ajattelin, että voisin kokeilla näitä haasteita taas. Mähän en siis tiedä, mun periaatteessa ehkä pitäisi päästä tonne sen huoneeseen, että mä voisin testata Shadin ja Onryon. Mut sitten taas mun pitäisi testata Yokai. Ja... Opake periaatteessa kans. Koko päivä koulussa on joku päiväpilalle. Perhana. Eikö sulla ollut huomenna se lyhyt päivä? Oli pitkään kyllä, mutta sulla alkoi kans tosi myöhään. Saa ainakin nukkua pitkään. Koitan päästä seuraavaan kerrokseen heti kun huntti loppuu. Noniin, sit äkkiä. Ihan vitun täysiä. Miksi mä kuulin askeleet? Ai sä älä oot täällä, jaa, no niin, no moro. Ota kynttilä siitä vitun nilkki. Laitetaan ovi kiinni. Ensimmäinen puhallus. Ei oo Onryo eikä Shade. Mitä mä nyt teen? Kai me poistutaan. Heippa. Eikä sitä sitten kannata. Jos on vapaaehtoisia, niin ei niille kuulu mennä sitten. No, otetaan tosta nyt kuvaa, niin saadaan edes kusen rahaa. Hänkin on kyllä työtön, mutta mua vähän harmittaa, että mä oon työtön. Mutta ehtii hyvin striimata kyllä. Onko se poltteri? Se heitteli äsken, no niin on vaan äsken aika paljon. Huomenna ostaa luuria. Minkä? Vittu! Ei! Selittäkää mulle tämä. Kiitos. Okei, nyt mulla on kiire. Mun täytyy mennä. Paitsi että mun pitäisi testata demoni. Nyt on mennyt, ihan kohta on mennyt minuutti.
Mä räppään näitä valoja seuraavan puoli minuuttia tässä ja toivon, että se ei tuu tänne alas. No niin, vittu. Minuutti 15. Okei, minuutti 30. Voi olla demoni kyllä vieläkin, mutta en tiedä. Ei oo kyllä vieläkään huntti. Mä yrittänyt laittaa mulle esteen tähän. Saako tätä pelkoparsaa isommaksi? Mä luulen, että ei. Täytyy katsoa. Ai paljon täällä, mä lukin chattia, mä menisin törmätä sohvaa. Selvittelen asiaa. Mä luppaan. Okei, tiedänkö me nyt mitään lisää? No ei. Mä sanon Mylingille ei. Mä sanon varmaan Pänssille myös ei. Ei. Ryssin loppu just huhhuh. Niin, taas sä tuut tänne mainostaa, että sulla on semmonen siellä. Opake. Ei mitään hajua. Mimik. Tuskin. Se on ollut sama nopeus koko ajan. Twins tuskin. Korjov on ihan hyvinkin mahdollinen. Se on lähtenyt vissiinkin joka kerta siitä samasta huoneesta. Oni. On ihan täysin mahdollinen. Mä en ole kertaakaan ehtinyt nähdä sitä sen väläkkymistä, muuta kuin sen verran, että mä tiesin, että se ei ole Phantom. Jokai mun pitäisi testata. Demonia pitäisi testata varmaan vähän lisää. Mä kyllä... Ehkä mä otan sen vaan nyt toistaiseksi pois, koska sillä menee aina aika kauan. Jureki on ihan täysin mahdollinen. Mareon kanssa poltteri. Jin on aina mahdollinen, koska mä en voi sitä mitenkään testata. Mulle jää tänne vaan toi parapoliikki ja mä en kyllä sitä tarvi, niin mennään pois. Vähän voi, niin voi. Aina voi vähän kuitenkin. Ei hunttia vielä. No hunttini mun täytyy ottaa täällä. Vesi just loppu. Pelottaa kyllä tosi paljon.
Huhhuh. Mun tarvitsis saada kans se kuva kummituksesta. Okei, mä testaan jokain nyt. Mene pois! Mene pois! Mene pois! Mulla meni kaikki mun smutket siinä, voi vittu. Mut ei oo jokai. Et tuu takas. Rankkaa tämä tämmönen. Sit mä toivoisin, että se tulisi tekemään mulle Ghost Eventin. Mulla ei oo sitten enää smutkia, jos se nyt päättää tulla takas tänne. Ja mulla on näköjään... Mikä? Nätti taulu täällä kanssa. Niin mä katsoin, kun se heitti mua tälle. Oli hieno. Nice. Oh. Hei, kiitti seurauksesta. Miten menee? Mä en tiedä, mitä mä näiden loppujen kanssa teen. Vähän tekis millä sanoa, että se on korjua, koska se vissi edelleen on tuolla samassa huoneessa. Moro! Mä tarvisin sen kuvan siitä. Mä toivoisin vähän, että se tekisi eventin. Käyttäis cruisin. Ja sit mä lähtisin tosi äkkiä pois täältä. Jos se tulee tänne, niin mä kuolen. Se tulee tänne. Se ei tuu tänne. Huh. Pelottavia hetkiä nämä. Tulit kattoo, miten tätä täytyy pelata, kun eilen pelasit ekan kerran. Mä luulen, että tää mun tämän päivän haaste on vähän väärä video siihen, miten tätä kuuluu pelata. Mulla on nimittäin tässä niinku pelin vaikein haaste menossa. Mulla on kaikki asetukset väännetty niin vaikeaksi kuin vaan mahdollista. No miten meni ekat pelit? Taas huntti. Et se juoksi alas. Et tule tänne. Se on nopi. Huonosti, oh no. 2 tunnistettiin ja muuten kuolit. No vittu. Oliko minkälainen vaikeus teillä? Se kävi taas ihan tossa. Pelasitteko te jollain niillä valvilla, mitä siellä on, jotain näitä professionaaleja ja näitä? No täytyy päästä kummitushuoneeseen nyt. Sitten mä toivon, että se tekee mulle eventin täällä.
Ja huff. Ja sit onhan tämä sen huone vielä. On, hyvä, nice. Varmaan se helpoin. Okei. Okay. Et tiennyt yhtään miten piti pelata. Lasketaanko tuo kummituskuvaksi? Periaatteessa varmaan. Joo, kannattaa tosiaan käydä lueskelemassa niitä ja no siis mä oon oppinut tosi paljon ite kanssa sillä, että mä oon just kattonut videoita. Okei, nice. Se on edelleen täällä huoneessa. Niin mä lähden nytten pois ja mä sanoin, että tää on korju. Ja sit just sillä amatöörillä kun pelaa, niin pelaa vaan aina niitä pelejä niin kauan, että saa kaikki todisteet ainakin alkuun. Sit voi tietenkin jossain vaiheessa alkaa sitten vähän miettimään, että okei, no meillä on nyt esimerkiksi Phantom ja se käyttäytyy tällä ja tällä tavalla ja vähän katsoa sitä nyt metästyksenkin aikana sitten jossain vaiheessa, kun alkaa olla vähän parempi pelissä. Ja sitten jossain vaiheessa sitä huomaakin, että ei sitä tarvitse niitä todisteita enää välttämättä ollenkaan. Oli hauskaa, vaikka et tiennyt mitään. Se on se tärkeintä, että on hauskaa. Ja sit toivotaan, että se ei tuu tänne, koska jos mä oon just lähdössä pois, niin kyllähän mä nyt ärsyttäisi aika paljon kuolla tässä pelissä. Joo, kannattaa varmaan alkuun aina kun menee mappiin, niin käydä katsomassa, että tai valita vaan joku hyvä piilopaikka, että mihin sitten aina juoksee, kun jos tulee semmonen yllätyshuntti, niin aina on semmonen pakoreitti valmiina. Nois, päästään ulos. Okei, me ollaan autossa takaisin. Meillä on kummituskuvia itse asiassa kaksinkin kappaleen periaatteessa tossa. Meillä on kaikki tehtävät tehtynä. Ja mä oon hyvin varma, että tää on korju. Se voi mennä väärin, mutta toivotaan. Toivotaan hyvinkin parasta. Nice! Olihan peli. 7700 tuli sieltä.